Raute julkisti tänään Q3-tuloksensa haastattelussa täällä yhtiön uusi toimitusjohtaja Mika Saarioha ja väliaikainen toimitusjohtaja Minna Yrjömäki. Aloitetaan Mika suusta saat uusi kasvo Inderes TV katsojille ja kuulijoille. Kerrotko vähän, että mitä olet tehnyt työuralla sen, että Raute toimitusjohtajasta? Joo, kiitos. Tota, tosiaan aloittanut tässä lokakuun alussa nyt, nyt Rautella ja, ja tausta on oikeastaan 20 vuotta, mitä tässä työelämässä on ollut, niin hyvin tässä samantyyllisessä ympäristössä, eli valmistavassa teknologiateollisuuden parissa ja prosessiteollisuuden parissa eri hommissa. tuntuu tuolta Metso Autotekiltä ja, siellä, vastasin vastasi viimeisenä hommana tämmöistä Metso Autotekin jälkimarkkinakulutusosapisneksestä on aika paljon kokemusta sieltä tavallaan sit niin kuin jälkimarkkinapuolelta erilaisissa rooleissa, mutta on ollut myös tämmöisessä isossa projektibisneksen puolella ja, ja sieltä puolta kokemusta. Eli tämä teollinen dynamiikka tavallaan on hyvin, hyvin samanlaista kuin Rautella, missä, missä tosiaan olen ollut, ollut oman urani aikana ö, mukana. No 100 päivää että olen vielä opiskella, mutta tässä vajaan 30 päivän jälkeen. Niin mitkä ovat ensi fiilikset yhtiöstä? No fiilikset on oikein hyvät ja, ja tietenkin sitten siinä jo, jo jota, kun hallituksen kanssa juteltiin, juteltiin tästä mun siirtymisestä tänne, niin tuli Tuli hyvä käsitys siitä, että mikä, minkälainen firma Raute on, ja, ja tota, mä sanoisin, että Raute on, on niin tietyssä mielessään koko ajan isompi firma, eli, eli tota, meillä on hyvin vahva end-to-end-osaaminen, niin kuin me asiaa kutsutaan, ja, ja, ja semmoisessa ympäristössä on, on mukava toimia, koska silloin meillä on hienoja asioita, mitä voidaan asiakkaille tarjota ja, ja kehittää eteenpäin, ja, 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 tota, ja Rautella on hieno pitkä historia, ja sen varaan on hyvä Hyvä rakentaa to toimia jatkossakin. Hyvät asiakassuhteet ja pitkäaikaiset suhteet tuonne suhteet asiakkaisiin päin. Mitkä on pääprioriteetit rautan kehittämisessä lähiaikoina? No kyllä meillä nyt, jos, jos vähän ottaa perspektiiviä asioihin, niin tämä vuosihan on rautella ollut haastava. Eli, eli tota, nyt tuossa tuli meidän Q3-tulos ulos ja, ja tota, se, se näytti, kannattavaa toimintaa, mutta koko vuosihan on tappiollinen, eli on selvää, että ykkösprioriteetti on kannattavuuden, kannattavuuden kääntäminen ja parantaminen ja, ja siitä on toimenpiteitä käynnistetty ja käynnistetään, käynnistetään lisää ja, ja seurataan hyvin tarkasti firman sisällä, että, että tämä, tämä asia menee oikeaan suuntaan. On selvää, että sen jälkeen, kun on tämä käännös nähty ja saatu, niin sitten katsotaan eteenpäin ja katsotaan kasvun aiheita ja ja niitä on paljonkin nähtävissä tähän maailman kestävän kehityksen agendaan liittyen, niin meillä on paljon tarjottavaa ja mä uskon semmoisen puutuotteiden ja puurakentamisen tulevaisuuteen ja, siinä meillä on mahdollisuus ottaa isompaa roolia jatkossa myös rautena. Rautalla on käynnissä kehitysohjelma, jonka tuossa kerroitte olevan 4-5 miljoonaa euron mittaluokassa kokonaisuudessaan. Mistä säästöt tulee ja millä aikataululla niiden pitäisi odottaa näkyvän tuloksessa? Joo, eli, eli me tosiaan tuossa kesällä samassa yhteydessä, kun kerrottiin, että, että tosiaan jouduttiin aika paljon tähän Venäjän toimintaan liittyen alaskirjaamaan asioita, niin julkaistiin tämä ohjelma, ja, ja tota 4-5 miljoonan säästöä kustannuspuolelta tavoitellaan, ja, ja ne, ne tulee tässä pikkuhiljaa, eli jotain varmaan nähdään jo tänä vuonna, mutta sitten pääosin suuren ohjelma, ja, ja ohjelma on olemassa, ja seuranta on paikallaan, ja ensi vuoden loppuun mennessä, niin uskotaan, että tämä on täysimääräisesti realisoitu. Ja siinähän on kaksi osaa, että siinä on kustannusten kattaminen, mutta sitten toisaalta katsotaan myös, mitä me pystytään tekemään siellä asiakastoiminta, asiakasinterfeississä niin sanotusti, ja kuinka hinnoittelut ja, ja kustannusten hallinta on, on kunnossa meidän toimituksissa. Että se on aika kokonaislaajuinen ohjelma. No, mennään sitten tämän päivän Q3-tulokseen saitte hyvän kasvun aikaiseksi kvartaalille ja tuloksen myöskin plussalle. Kommentit tuosta Q3 numerosta. Joo, kyllä, kyllä Q3 kolmeen kvartaalina voidaan olla aika tyytyväisiä. Meillä oli kasvua viime vuodesta vastaavasta kvartaalista 10 prosenttia. Vuoden, vuoden year luvuissa 15 prosenttia kasvua. Eli kun ottaa huomioon se, että meillä on lähtenyt Venäjän, Venäjän liiketoimintaa pois ja se on pienentynyt ja uutta, uusia tilauksia ei ole, sodan alkamisen jälkeen otettu, niin me on löydetty hyvin korvaavaa kasvua muilta alueilta, erityisesti Pohjois-Amerikka, Eurooppa, sanoisin myös Latinalainen Amerikka on ollut positiivisia tässä tämän kvartaalin aikana. Ja sitten meidän tarjonnan osalta, niin erityisesti tämä teknologia palvelujen osuus on hyvällä tasolla, Että siellä, on, siellä, on, siellä on ollut hyvää pöhinää niin sanotusti markkinoilla ja, ja on pystytty vastaamaan siihen kysyntään. Eli, eli positiivisena näin, näin tämän kvartaalin... Ei muuta sitä tosiaan, että vuoden osalta, koko vuoden osalta tullaan, tullaan näyttämään tappiollisia lukuja, mutta suunta ja askeleet oikeaan suuntaan. Rautellaan kassavirta aika useinkin elää täysin omaa elämänsä suhteessa tulokseen, mutta ehkä tässä Q3 niin ero oli poikkeuksellisen suuri. Avaatko Minna vähän, että mistä tämä johtuu? Joo, Joo tämä on juuri, juuri näin, että nämä ei, ei kulje todellakaan käsi kädessä. Ja ja nyt ollaan siinä tilanteessa just, että tämä transformaatio nyt täältä Venäjän liiketoiminnasta muuhun maailmaan, ollaan, ollaan siinä vaiheessa, että tämä oman tarve tässä kasvaa. Eli, eli ne, ne aikaisemmin ö, tulleet Venäjän tota, ö, toimitusten maksut ja ennakkomaksut, niin ne on nyt tietenkin loppuneet tässä kun se liiketoiminta ajetaan alas ja uusista bisneksistä sitten se alkaa se kassavirta tuotot, tuotot tulemaan sitten hitaammin tai tulevat tietenkin sisään, mutta, mutta ei olla vielä niin pitkällä tässä, niin siitä, sitä kautta nyt tosiaan näytetään, tai tässä kolmannes kvartaalissa nyt mentiin velan puolelle ja, ja, tota, ja hyvä kassatilanne sitä kautta on nyt, on nyt sitten tilapäisesti tämän käyttöpääomatarpeen tarpeen myötä muuttunut sitten, ollaan, ollaan tässä vaiheessa vähän, vähän velkaantuneita. Pitäisikö sijoittajia ajatella tätä pysyvämpänä muutoksena vai hetkellisenä heilahduksena, että käyttöpääoma on, on sitoutunut tässä viime aikoina? Kyllä tämä on siis tosiaan, niin kuin tulee, tulee tästä transformaatiovaiheesta, että, että saadaan se, kyllä se tilanne tulee varmasti stabiloitumaan kuin tässä ja, ja perusperiaatteena pyrimme tietysti aina, aina edelleenkin, että, että varmistetaan tämä oma saatava puoli hyvin, hyvin tota ennakkomaksuilla ja, ja tota, muuten niillä maksuehdoilla, mutta, mutta ähm, tämä tilapäinen vaihe varmasti tässä, koht tässä vielä jatkuu jonkun aikaa, että tämä uusi niin stabilointi voi viedä ensisikin jonkun aikaa, että päästään siitä takaisin sellaiseen, sellaiseen niin kuin, että nämä olisi taas enemmän synkassa se, että mitä li, tota, tuloksessa ja liikevaihdossa näytetään, niin sitten tämän kassavirran kanssa ja muuten sitten saa nähdä, että miten tota, tietysti kun ollaan, toimitaan vähän eri markkina alueella niin vähän eri dynamiikkaa voi myös olla. Ja vielä viimeinen kysymys tuosta markkinatilanteesta. Talouskasvu on hidastumassa, raute on perinteisesti ollut tosi syklinen. Millaisia ajatuksia teidän asiakaskunnassa herättää tämä talouskasvun hidastuminen, rakentamisen hidastuminen, korkojen nousu tällä hetkellä? No siinä on varmaan kahtaa kahta erilaista, erilaista dynamiikkaa. Että, et tota, joo, kyllä meihin vaikuttaa selvästi maailman, maailman taloustilanne ja rakentamisen kehitys, mutta sitten taas rakentamisen sisällä on, on trendi, jossa selvästi puurakentaminen ja siihen liittyvät Tuotteet on, niiden kysytään, niin suhteellisesti on, on kasvanut ja parantunut se asema verrattuna moniin muihin materiaaleihin. Tällaista et, pohdintaa myös siellä asiakaskunnassa on. Eli kyllä nyt, nyt kun me katsotaan tämän vuoden, vuoden tuota tulosta ja tilauskiertymää, niin meillähän semmoisia isompia projekteja ei tullut vuoden, vuoden alusta tähän mennessä. Ei tarkoita sitä, etteikö näitä keskusteluja olisi menossa ja niitä on menossa, mutta, mutta niihinhän tämä ensimmäisenä vaikuttaa tämä, tämä tämmöinen, syklin isompi ajattelu ja asiakaskunnassa mietitään tarkemmin, että lähdetäänkö tekemään uutta Greenfin-investointia vai mitä tehdään, vai, vai otetaanko irti enemmän niistä nykyisistä laitteista ja, ja toiminnoista, jotka on jo käytössä. Ja kumpaankin puoleen meillä on sitten, niin kuin tarjontaa, että siihen tavallaan nimenomaan puolelle, joka sitten jatkuu, jatkuu se toiminta ilman uusia investointejakin, niin ollaan olla siinä niin kuin mukana. Kiitoksia haastattelusta, Mika ja Minna. Kiitos. Kiitos.